On kiva, että pääsin tänne tulemaan, kiitos. Ja kiva nähdä täällä sekä tuttuja että tuntemattomia tämän asian äärellä. Se, että minä tässä nyt edustan niin tätä Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulua, pitää aina miettiä. Meillä on vasta vuoden vaihteessa vaihtunut tämä organisaation nimi, niin aina meinaa tulla vanha. Me on täällä sosiaali- ja toimintakyvyn ylläpidön, onkohan se nyt niin kuin koulutusohjelman, niin yliopettajana sosiaalialalla toiminut jonkun aikaa. Ja sitten tästä lastensuojelusta. Valitettavasti en nyt Päivin esitystä kuullut sattuneista syistä, mutta olen yrittänyt tässä kuvitella, mitä se kenties on. Ja sillä perusteella nyt sitten kommentoin tätä lähinnä nyt Häklin mallia sitten varmaankin siihen se kuvittelin, että on pohjautunut tämän systeeminen malli sitten, että miten se on Suomessa jo meneillään, niin en sitten tiedä tätä, mitä te tiedätte jo. Mutta aloitetaan tästä, eli miksi tämä kuvaa tässä, niin myös jotenkin tämä kuvastaa sitä, mikä tässä lastensuojelussa lienee meillä kaikilla, niin tavoitteena on, että lapset voisivat nauttia elämästään ja luottaa siihen, että heitä kannatellaan. Ja he ovat turvassa ja voivat elää, ovat he sitten nuoria tai hyvin nuoria. Mutta se, että he eivät todellakaan niin kuin näin yksin, kun tässä kuvassa näyttäisi olevan, niin kuin voi olla. Voi olla, eli heidän ympärillään on se systeemi, minkä turvassa he elää, ja se sitten on hyvin yksilöllistä kullakin. Ja jotenkin tätä tavoitetta silmällä pitäen ja ajatellen näitä meidän tavallaan yhteisiä lapsia, mitkä tässä lastensuojelussa on, niin heidän kannaltaan yritin tätä asiaa miettiä ja sitten koulutuksen näkökulmasta tietysti. Se, että ilokseni huomasin, että tässä kuussa on tullut tämä kouluterveyskyselyyn, että sieltä niin kuin pystytään jo sijoitetut lapset nostamaan erille ja näkemään heidän vastauksiaan. Ja se, mihin niin kuin tässä erityisesti myös meidän kannattaa kiinnittää huomioon, niin siihen, että meillä on myös suuri osa niin kuin tyytyväisiä elämäänsä sijoitetuista lapsista. Ja se hyvä, se mistä se tyytyväisyys tulee, niin siitä niin kuin myös on hyvä olla tietoisia ja hyvä niin kuin tutkiskella sitä. Mutta se, miksi sitten me tarvitaan uudenlaisia työskentelykeinoja, niin on tässä myös näissä eroissa sitten, miten paljon niitä eroavaisuuksia näkyy muun muassa myös tässä tutkimuksessa sitten suhteessa vanhempien luona asuviin lapsiin. Pinkuuko tämä mikki vai joku muu täällä? Okei. Se äsken tuossa, Taina ja Kirsiko, se oli teitä kuunnellessa, niin tuli just jotenkin elävästi minusta näkyviin se, että miten paljon sitä tietoa siellä on, semmoista hiljaista tietoa, mikä tulee niin kuin näkyväksi sitten, kun kuuntelee näitä polkuja ja näitä tarinoita. Ja tämä tämmöinen ajattelu, mikä koulutuksessa täytyy olla, että mistä sitä tietoa tulee, niin mun mielestä tässä Häklin mallissa ja systeemisessä ajattelussa niin on tämä hyvin rakennettu sisään, jota olin kuulevina niin teidän tuossa lopussa sanovan, että kuullaan, nähdään ja eletään sitä niin kuin yhdessä ja jaetaan sitä tietoa ja opitaan yhdessä ja muodostetaan niitä uusia toimintatapoja yhdessä, niin sitähän se on se koulutuskin ja sitä uutta tietoa yritetään koko ajan luoda. Eli siinä hyvin olennaista on tämä, että yhdessä
saadaan nämä dialogit aikaiseksi, tasavertaiset dialogit, missä jaetaan sitä kokemusta ja puolin ja toisin ja pystytään niin kuin pitämään keskiössä niitä asioita, mitkä keskeisiä kussakin asiassa ovat. Se, että se ei riitä se pelkkä jakaminen, vaan siitähän meidän pitää päästä jotenkin katsomaan sitä etäämmältä, vähän ulkoista, vähän käsitteellistää ja muuttaa sitä tiedoksi, sitä yhteistä jakamista. Ja sitten taas täällä, kun lähdetään yhdistämään sitä tietoa, mikä on siellä, jos nyt ajatellaan vaikka sijoitetun lapsen osalta, niin mitä on siellä huoltajilla, mitä on siellä sijoituspaikassa, mitä on sosiaalityössä ja mitä kenties hänen muissa verkostoissaan, niin sitten se kaikki tieto, kun se on niin kuin saatu kasaan ja ulkoistettu, niin sittenhän se täytyy yhdistää ja ottaa käyttöön se ammatillinen näkemys ja ammattilaisten ymmärrys siihen ja ihan tämmöinen tiedollinen ymmärrys, josta sitten syntyy se seuraava reaktio. Et tavallaan tässä, kun kuuntelin näitä teidän polkuja, niin ne oli niin kuin jotenkin tämmöisiä, että mentiin paikasta toiseen ja oikein niin kuin se, että miksi mennään, niin sille ei tullut siitä teidän prosessista selitystä, vaan jostakin muualta. Niin tässä mallissa musta niin kuin näkyy jotenkin se, että tässä haettaessa seuraava piste, että mitä seuraavaksi kokeillaan, niin enemmänkin tästä sitten tästä yhteisestä uudesta ymmärryksestä, että mitä se seuraava, mihin seuraavaksi kannattaisi suunnata. Valitan, että viitteet ovat kovin vanhoja, mutta joskus vanhoissa asioissakin on hyvät niin kuin ajatukset sisällä. Mutta minusta nämä keskeiset asiat, mitä niin kuin tässä systeemisessä mallissa on, niin on just tämä, niin kuin, että saadaan hiljainen tieto ja käsitteellinen tieto dialogien kautta samaan pöytään ja sitä voidaan yhdessä tarkastella ja synnyttää niitä uusia, tuossa lukee kokeiluja, mutta uusia polkuja voisi ajatella niinkin tässä. No semmoinen haaste sitten, mitä tämmöisessä uuden kehittämisessä on, se, että tähän systeemiseen malliinhan on vahvasti sidottu tämän kehittämiseen käsittääkseni koulutus, monen tasoinen koulutus ja ihmisten kouluttaminen ja tässäkin ollaan tavallaan tässä ymmärrystä ja tietoa keskenämme vaihtamassa. Mutta tämä, että tieto muuttuu toiminnaksi, että me saadaan niinku käytäntöön se, mitä me nyt tiedetään ja käytäntöjä kenties muuttumaan, niin se on niinku pitempi polku ja tässä nyt yhdenlaiset rappuset siihen niin kuin kuvainnollisesti. Ja me ihmiset ollaan kuitenkin, me kaikki olemme ihmisiä kaikilla puolilla ja me ollaan erilaisia ja meillä menee eri aika eri portailla. Ja se, että ennen kuin se kehittyminen oikeasti tapahtuu, että olin lukevina niin näistä kirjallisista tuotoksista senkin, että on tunnistettu se, että paljon muutoksia tapahtuu niin, että puhe muuttuu, mutta toiminta ei muutu. Ja nyt tässä niin kuin yhteinen tahtotila on siinä, kun tässä hyvin käsitteellisesti jo lähdetään yhteisesti määrittämään niitä, niin myös se, että toiminta muuttuisi toisenlaiseksi. Mutta se on todella pitkän polun takana. Meitä on paljon ihmisiä ja kuitenkin käsittääkseni haetaan semmoista kansallista yhteistä näkyä ja yhteistä toimintatapaa, ettei sattuma ja muut niin asiat tässä niin vaikuttaisi. Ja se, että jotenkin tämä niin kuin maltti kulussa näitä portaita, että kaikki pääsee mukaan, niin se on niin kuin musta hyvä muistaa. Et toiset on nopeampia, toiset hilpaisee portaat nopeammin ja sitten on meitä huonopolvisia, jotka laahaa perässä ja ihmettelee siellä, että pääseekö tästä vielä ylemmäksi. Se, että tässä ajattelussa musta oli näitä tukia ajateltukin tässä ihan esimerkiksi sen koulutuksen myötä, mutta varmasti myös muunlaisia ihan käytännön toiminnassa olevia tukia tarvitaan, että kaikki pääsee sinne
kehittymään uuteen tapaan. No sitten jo näin tämmöisessä kommenttipuheenvuorossa, niin ajattelin, että pitää olla tämmöinen joku haasteosio. Itse näen jotenkin tämän suurimman haasteen siinä, että lastensuojelussa tämä luottamuksen syntyminen ja luottamuksen niin kuin vahvistuminen kaikilla tavoilla. Et lapsen täytyy kyetä luottaa aikuisiin, että aikuiset kykenevät tekemään hänen puolestaan niin kuin hyviä päätöksiä. Aikuisten tulee luottaa toisiinsa ja toki lapseenkin. Tässä ihan niin kuin äskeisissäkin tarinoissa tuli tätäkin näkyväksi. Mutta myös ammattilaisten pitää tulla, tämä haastaa tämmöinen monitoimijuus ja moniammatillisuus niin siihen, että ammattilaisten tulee luottaa toistensa ammattitaitoon. Ja sekään ei ole niinku ihan tämmöistä arkipäivää oikeastaan missään, että tässä tämmöisessä moniammatillisessa ammattikorkeakoulussa, kun työskentelee, niin täällä niinku pääsee kohtaamaan todella monen alan ammattilaisten kanssa ja huomaa, miten niin kuin päivästä toiseen voi hämmästellä sitä, että vau, noinkin voi ajatella. Ja ei ole niin kuin itsellä mitään haisua siitä, mutta siitä ajattelusta, mutta just se, että niin kuin tämän dialogin ja luottamuksen, tai dialogia tarvitaan siihen luottamuksen syntymiseen, että myös ammattilaiset voivat luottaa toisiaan. Ja jotenkin professiot luottaa toistensa osaamiseen. Ja sehän on tietysti haaste sitten taas meille koulutuksen puolelle, että miten saadaan sitten niin vahvaa ammattilaisuutta. Se, että ammattilaiseen luotetaan ammattilaisena, niin sehän ei riitä, että on hyvä ammattilainen. Täytyy olla lähes loistava ammattilainen, jotta se semmoinen luottamus ympärille herää. Ja kun ajattelee nyt ihan sitten luottamusta tavallaan myös niin kuin lastensuojelulle semmoisessa isossa kuvassa yhteiskunnassa, niin myös sekin luottamus meidän täytyisi niin kuin saada toimimaan, että tämä kaikki kehittyminen on, mutta en näe sitä mahdottomana, mutta musta se vaatii aika paljon työtä ja nimenomaan sitä avointa keskustelua, mitä tässäkin ollaan käsittääkseni nyt juuri tekemässä. Se, että koulutuksen puolesta niin tämmöiset uudet haasteelliset niin kuin vahvaan viitekehykseen niin liittyvät kehittämistyöt on tietysti tosi mielenkiintoisia ja haasteellisia, että ollaan todella mielellään mukana tässä kaikessa yhteisessä ja toivotaan, että niitä paikkoja löytyy jatkossakin. Kiitos.